70 aloitettiin koneurakointi T-pakarisena, isä aloitti ja linnerakentamisen ja kylvästystä tehty ja kaapelointia ja tehdään vieläkin niitä ja tehdään myös kaapeliaurausta ja alitus, eli alitetaan suuntaporaamalla ja kallioporaamalla ja tunkkaamalla. No Kolirinteellähän tehdään nyt kauan odotettua ja toivottua rinnevalastusta Ipatin puolen rinteelle. No Viestan kanssa koko projektin alkuvaiheesta lähtien on sujunut oikein hyvästi. Jälki on ollut oikein hyvä, että ihan sitä mitä tilanteessa. Meillä on hyvä kokemus Viestasta niin kuin aikaisemmista työkohteista ja heidän työnjohon kanssa on ollut helppo sopia asioita. Onnistunut projekti on semmoinen, että tavallaan se työ menee niin kuin omalla painollaan, että tavallaan suunnittelu on onnistunut täydellisesti, että sitä työtä tehdessä ei ole mitään semmoisia kokemuksia, että ne niin kuin poikkeaa siitä suunnittelusta. No Viestran työntekijöiden ammattitaito ja asenne niin on todella hyvä, että huomaa, että on pitkä kokemus. Tämä Kolin kohde on erittäin haasteellinen tämän maaston takia ja turvallisuuskysymys tietysti on sellainen, se on meille ihan ykkösasia, että niin se on Viesallekin, mutta hyvin on kaikki mennyt tähän asti. Ideat, mitä sieltä on tullut tuossa toteutuksen eri vaiheissa, niin on ollut todella tärkeitä ja hyviä ja uskon, että tulee paras mahdollinen lopputulos tällä kertaa. Ollaan itsekin yrityksiä pitkään tehty, että tavallaan ehkä se pitkäikäisyys on meidän asiakkaiden kanssa ja totta kai tervetuloa uudet asiakkaat Viestralle, että mielellään tehdään yhteistyötä ja rakennetaan kumppanuutta.